No niin, me saavuttiin ekalle väylälle. 90 metriä niin kuin näkyy. Par 3. Ja pienen tommosen puun takana näkyy kori. Mitä Riks lähtee heittää? Heittää tällaista vähän aika paljonkin kulutettua astronauttia. Tämä pitäisi olla aika ylippi kuin alivakaa tää homma. Noniin. Lähdetään kokeilemaan. Tulee kivasti. Korilla. Mitä yritin? Naps. Mitäs Dani? Oli 90 metriä, niin ehkä mä lähden luottokiekko. Luottaa F7. Tää pieni hysse tuolta näin. Kolisi vähän puihin, mutta No, kyllä sieltä korille pääsee. toivotaan. Oikeesti siis, herra jumala. Hoh! Kuoppa tuonne. Näkyykö sitä? Näkyykö se edes tässä? On niinku... No en mä tiedä näkyykö se, että tossa mä oon. Sinne se meni. Let's go. Okei. Eka väylä. Nostolla. Naps. Otas tosta kamera kädessä. Voisiko tosta? No. Vitutaanko? Naps. Paarit ja pirdi. Mä en tiedä muistinko mä sanoa, mutta punaista leiskaa ja par 2. Silloin kun viimeksi ite kävin, kori oli tossa kohtaa, tossa vähän oikeammalla. Mut nyt se oli vissiin siirretty tonne vähän vasemmalle, joten tää on vähän haastava, mut katsotaan. Aika kermanen, häh? Ei holaria tullut, mut... Napi! No, se on paikoilla. Noniin, let's go. Oi. Oi voi. Tästä ei puhuta. No, paarit molemmilla. No niin, kolmas väylä. Tää on 83 metriä. Tosta lähtee ja kori on... näkyykö sitä? Tuolla mutkassa. Mitäs Dani? Essen se lähtee. Ihan vaan suora tonne. Noniin. Katsotaan miten se lentää. Oi voi. Voi. Mitä toi ei mennä minnekään. Jaiks. Noniin. Mä heittää verdiktiä. Tää on aika alivakaa. Pitäis olla. Näytä meille. Kun on rysty flippeli, niin... Se oli aika suora. Se on aika korkea, mutta se voi olla... No, Pitkällä putilla ehkä, mutta se oli kyllä. Sieltä jatketaan. Siinä olisi highlight putti, jos Riksa vetää tuo. Siinä on about 17 metriä varmaan. 17 metriä varmaan. Haara putilla vaan ja... Tästä on kyllä vähän... No joo, katsotaan. Ai toi kerta lähtee. Skipataan tää. Syöksyyn. Tähän tää mun tuli tää mun avausi. Tollasta. Danin baariputti. Naps. Helppoa ja
vittu kiva. Menihän se helppoa. Toinenkin menee. Ei mene. Naps. Tuloskatsaus, paljon riksaa. Paaris. Paarissa meikä +1 todennäköisesti, mä en ihan varma. Saatan olla +2, mutta Kutosväylä. kutosväylä. Hienosti vaihdettu. Tää oli ennen vanha 7. Kori ei oo tossa, se on jopa 2,7 metriä vasemmalla kuin oikealla. Tonne se kääntyy aika jyrkästi ja tähän jotain ylivakaata driveria. Toinen varmaan tällä Brannikella FX2. Noin, näytä mennä. Se on väylällä. Se on varmaan aika hyvä. Sieltä jatkuu. Oi. Sitten Dani, mitäs sä aikoo? Forella varmaan kans. Essensellä mennään. Keskellä väylä. Keskellä väylää. Vähän tuli heitoaikana sun pää eteen, mutta Pikku ei sillä mitään väliä. tästä nyt sitten tähän tuli kiekko ja siellä näkyy kori. Tigeria. Tigeria se antaa taas. Kori! Mene! Ui! Hyvä oli run. Riksan avaus päätyi tohon noin. Numero. Siitä joku 10 metriä korille. Antsa Putte, ei oo kyllä 10 tai melkein 2. On tää kyllä enemmän. Antsa Putille. Mitkä ovat mietteet? Pistoolia. Voi heittää noin hyvin. Joo, seuraavalle väylälle. Täällä ollaan. 7 väylä. Bogi otettu. Bogi otettu. 7 väylä. Perus rystyhyssä, mutta meikä lähtee luotto Tigerilta. Fore neppiä, joka sit vähän kääntää yli, niin toivotaan sillä pirdietä. Nyt niitä kyllä tarvittais. Vähän kai heittää Forella A4 vähän nopeampaa kiekkoa. Noniin. Tää pitäis tohon noin flättinä vähän ympäri ja sit pitäis olla mukissa. Ei kovin vaikea heittää. Ai. Päivä näitten kanssa, vittu herranjestas. Siis kun me ei tarvittu vielä kertoa ennen tätä, siis me käytiin ennen tätä toisella radalla, niin tää on nyt vähän tällaista näin. Saatte ihailla meidän Vähän heittona. väsynyttä menoa. Lämpätty on, mutta ehkä vähän liikaa. Holari! Ei. Se on muuten hyvä. Ikävä. Ei tullut holaria tällekään videolle vielä, mutta Ei tullut. me tehdään toinen osa tätä saatana seikkailua tuolla Ford Amateurilla jossain kohtaa ja sitten. Siellä saattais tulla holareita. Stay tuned. Pysykää tuunattuina. Missä mun kiekko on? Tänne me heittämään. Ei vittu. Voi elämän kevät. Family friendi. Riksa. Vitu vittu. Hei, nyt mä tiedän mikä siinä mättää. Mulla on avaimet taskussa. Noniin. Tommonen linja sit tosta. Joo. Tota yritettiin, joo. Eteenpäin.
Täältä löytyy Danin tiikeri. Siinä se on. Annetaan runi. Kontsakausi on alkanut. No niin. Jonnekin se kiveen kopsahti. Paari. Mä puttaan taas tälleen kamera kädessä. Tästä tulee tämmönen POV-video yhtäkkiä. Reppu selässä ja kamera kädessä. Tää on kannattava idea. Suosittelen investoimaan tähän päätökseen. Et voi pulata alarautaa. Vittu on vähän väsynyttä mennä. Ei se mitään. Noniin. Tää on työpaikkakiusaamista. Editoijaa heitellään. Terveisiä edittöpöydän takaa jo valmiiksi. Itselleni. Vai mitä, Dani? Mitä? Ei mitään. Siis mä... No niin. Mä näen ton videolta sitten. Sä näet sen videolta. Mä pidän tän vittu joo. Tää on kootut stutterit myös täällä tänään. Vai mit? Tää on ihan... Ei te pysty kuuntelemaan tätä mun puhumista, kun puolet ajasta mun ääni voice-crackkaa ja puolet ajasta se on vaan stutteria. Sato tykkäys tälle videoon, niin mä hammaan mikit meillä. Ei oo niin perseestä kuunnella meitä. No niin, ei oo niin perseestä kuunnella meitä. Tonne me heitetään, tuolla näkyy kori renkaan päällä. Ja... Joo, ei toi se siniselle ei oti. Tästä me heitetään. T-boxi on kyllä tonne, mutta tonne me heitetään. Siis, juu. No kun ei tää oikein kuulu pelata tähän aikaan vuodesta. No ei vissiin. Joo, ei haluat saa heittää aikaa vai heitäs mä? Heidässä vaan. Alright. Heitään tonne. Ai saatana. Onko se kännissä tai jossain? Mulla on jalkakin näin, mä vuotanut verta. No niin. Mä heitän F-femmaa, tää on enää 30 metriä pitkä. Haittaa. Se on vähän korkea. Ai, meni kaikesta läpi. 30 metriä pitkään, mä oon 27 metriä vasemmalla tuolla metässä. Oi voi. Tätä! Kaikesta läpi ja... Sinne se tuli. Jonnekin päin väylää. Vittu mä oon kyllä väsynyt. Yli 10, sanotaan näin. Meikällä on tossa kannon vieressä ja siitä olisi vielä niin semmoinen 15 metriä, varmaan 20 metriä. Ja Rikson näkyy tuolla noin. Näkyyköhän se tuolla? Se on tuolla, mä en nähnyt sitä. Tuolla pusikas. Homma putilla. No. Tai jotain. Katsotaan. No tää on rehellinen runi. Ihan paska, mutta meni ton orvan piikkiin, joka tuli tuolta näkyviin. Eikö legit tuolla oravalla? Vittu. Mä katsoin just tossa viimeisessä kohdassa ja voi vittu. Noniin. Tää on ihan paska paikka. Tosiaan tuolla on toi orava, kuten näette, toi Dani mainitsema orava, niin jos tää ei mene sisään, niin se on se oravan vika. Et älkää syyttäkö mua, mä oon ihan hyvä puttaamaan oikeesti. Mähän laitan tää aina 100 kertaa hidasta. Pitäis mennä. No ei se nyt ihan mennyt. Menikö se oravan piikkiin? Joo, se näkyy itse tuolla. Toinen menee. Ei mennyt. Ai. No, siitä paarikortti. On muuten hyvä heitto. No se on vähän lyhyt ja vähän vasemmalla, mutta No niin. Muuten se olisi 1000 likeä, niin me maistellaan kaikki kaljat. Okei, bet. Kaikki mitä Alkosta löytyy. Bet. Se on sovittu. Se on sovittu. Mä en nähnyt missä heitit. Mulla ei mitään sanottavaa tosta, mennään katsomaan. Okei. Dani on putti paikalla, mä oon varmaan siellä metässä, en mä tiedä mihin se on mennyt. Ei vittu.
orava ja ananaslankero siellä niin. Aha. Siitä Dani, joka lähtee puttaamaan tätä. Siis, toi ei liidä niinku yhtään toi kiekko. Antakaa mulle joku kiekko, mikä liidää. Rikso päätyi tohon. No, tässä tää oli aika optimimittainen. Tää on ehkä 27 senttiä vajaa tosta linjasta, mutta mä olin vähän vasemmalla, niin se ei oikein auta. Vähän tästä rehellisesti hakemaan korjaa. Mä luultavasti mä osun tohon ärkioskeen ja lukin vitun yläpantaan. Katsotaan mitä käy. Hyvä ruuni alapantaa. Alapantaa, mutta no oota. Toinenhan menee. Ja se muuten rollaa. Toinen menee aina, niin tosta ja No niin, paarit korttiin molemmilta ja seuraava. taski auki pelaamista tää saatana frisbee. Niin vähän lisää bonusmateriaalia, mä nyt tästä vedän siihen yläpantaan niinku luettiin. Mä en mennyt kolkaa kyllä. Oi voi, nyt on kyllä huumoria. Tää oli vörtti ottaa Riksan mukaan, kun sillä on tämmönen huumori. On muuten! Houli! Vähän pitkäksi. Se on silti pyrdiä putilla. Onhan se. Me ollaan kuule metikössä pojat. Tuolta avattiin, korjan tossa, Riksa päätyi tonne. Koitaan runaa, tossa oli Danin pää, niin siihen tähdätään pienen hyssellä ja koitaan osua koriin. Ja alapantaa kopsahti. Selvä. No, nostele siitä niin. Naps, paari. Paarilla mennään ja siinä on kiekko. Tässä on mies. Kyllä. Tuolla on kori. Oi, alapanna. Alapantaan meni ja sieltä paari nosto ja seuraavalle väylälle tonne noin auringonlasku. Naps. Pikku hyssä. Me ei menty ainakaan OV:lle. Jätkä lähti oikein Keravan kautta tota vitu heittoa. Voi. Läpi meni! 10 metriä pitkä. Se on pirdiä putilla. Siis ihan jumalattoman hyvä linja siinä. On. No, sieltä jatketaan. Voi. Hyvin ikävä. Paskalaji! No. Ois mennyt ilman noita oksia. Se just nosti paariputtinsa sisään ja hyvän paarin jälkeen päästään seuraavalle päivälle. Okei. Ja nyt ei pelleillä. Mä sain +3 tossa. Mulla oli äsken +1. Eli mä oon +4. Riksa on +2. 2, joo. Paari putkea. Hyvä linja, mutta ihan mulle. Kikkas sieltä. Mä oon pirdiä putilla, mä en tiedä miten. Joo, vähän missä on linja tonne oikealle, mutta M4 lähdetään hakee tonne noin pientä hyserflippiä vittu, noniin. Tässä on kori alla. Rip mainosrahat. On meinaa millissä! Ha! Sieltä löytyy meikä. Tuolla on kori. Joku 25 metriä, 23 ehkä tonne noin. Ja kattokas kenen kiekko on tuolla millissä. noniin. Luotaan tää Danin putti, se runaa tos nyt sisään tonne. Sinne se skippaili jonnekin. Mä käyn tosta nostelemaan noin mun. Nyt se näkyy siinä. Sieltä heti Dani. Tossa on Dani. Sanokaa moi Danille kommenteissa. Ja pönttöön. Naps. Kiitos paljon. Otetaan tää, mennään seuraavalle päivälle.
Siellä kopsahteli, mutta Taas lakilla. keskelle väylää. Hyvältä näyttää tarkoitettuja linjoja. Se on vähän korkea. On muuten aika hyvä. Lähdetään juoksu. Urheilullinen kamerakuvaaja vittu. Täällä on Danin kiekko ja mun kiekko ei näy, se on jossain tuolla. Tuolla näkyy se sinisen kori. Joo, sinisen leiskan kori on siis tuolla. Ja me ollaan niinku, tossa on toi mäki minkä yli piti mennä, eli se pitää niinku tulla ehkä niinku noitten niinku tosta välistä se hyssä. Ja mennä niinku suoraan vasemmalle, eli se on aika vaikea. Sieltä lähtee Dani heittämään. Sinne tippu noin ehkä 7 metriä. Änte, iso änte. Mikään huono ei butti, mutta ei mennyt korinkaan. Tästä nostaan tuon. Noin. Mä sen väliin. Joo, äsken ette nähnyt yhtään mitä tapahtui. Se, joo. Anyway, tossa. Me päästään takana tulevan ryhmän kohta ohi, mutta mä menen nyt kuvaamaan valmiiksi meille tän. Tää on tämmönen väylä. Toi ei oo meidän kori, vaan se on tossa vasemmalla niinku tossa about noitten puitten takana. Ja tää on 90 metriä. Siis tämmönen väylä on perseestä. 90 metriä. Se menee kyllä niinku, jos se olisi puita. Mutta jos pitää niinku vetää tällaista, onks tää niinku baanaa? Niin. Tämmönen niinku ärsyttävin väylä. Koska, ainakin mulle, koska mun rysti on, no tiedätte, tähän voi ottaa pari klippiä. Meanwhile. Okay. Korin pohjalla. Klinks klonks, Dani heitti koriin. Tää on kyllä vittu ihan palanut. This guy. Tää ei oo niinku käynyt golfaa tänään. Siis me ollaan niinku, tää on toinen kiekka jo Fribassa. Älkää huutako mulla on aurinkorasva. Huutakaa Riksille kommentissa, niin saadaan kommentteja. Ei vaan. Huutakaa Danille, kun se käskee teitä tekemään tollasia hävyttömiä juttuja, kuten huutamaan. Toi on epäkunnioittavaa. Totsi heitto. No ei se nyt ihan niin suoraan ollut kuin mä luulin, mutta putilla. Se on putil. Elikkä kori on siinä. Pitäis olla jostain löytää linja. Hyssällä tai yli. Hyssällä ja yli vähän vajaaksi. Ei se mitään. Toinen menee aina. Juu, ei mene. Juu. Ja naps! Paaria, vaikka oli vähän kyseenalainen avaus, mutta hoidetaan. Mä heitän varmaan mun seikkailija Exploreria. Se on Vähän liikaa oikealla. Se taisi dropata tuohon alas. Nyt taisi kääntää tonne pusikko vasemmalle. Se nyt löytyy ton koivun kohdalla. Se ei flipannut oikein yhtään. Täältä löytyi Danin kiekko. Mun kiekko on jossain tuolla toisella puolella, mutta Kommentoikaa kuinka mones kerta kun näette Tigerin videoita. tossa on kori, ollaan varmaan 40 metrin päässä siitä. Ja No se ikävästi noin puut tässä edes. Nyt katsotaan. sinne tippu. Siitä on tekemistä. Tulis kuvaamaan tää linja. Näkyykö kameralle linja? Siinä se on. Siellä on pieni linja, mutta periaatteessa voisit jotain hyssepommia tuolta ihan ylhäältä koittaa. Tai upsia tai jotain. Puuhu osu. Tuli maahan joskus jossain johonkin, mutta Tuolla on se sinisen layoutti tuolla.
Jo meikää melkein osu. Herran jumala. Muuhun tähdättiin. Mulla on tässä pikku putti vielä. Koitaan saada inää. Nää on niinku ärsyttävimpiä etäisyyksiä. Tän pitäis mennä aina. Niinpä. Sitten käy noin. Mikä? Tää se. Bogi. Mä tässä mietin, että mä en tiedä millaista porukkaa tällä Fordilla heittää, kun jengi on melkein tän puun tästä rikkonut ja Tiian kuitenkin tässä, että ne on tästä aika tiin takaa ottanut ja pikkusen airlyriliissä tonne. Niin... Oi voi. Tähän väylään niin mä tarjoan mun holarikiekkoa FX3, blurrataan taas toi puhelinnumero ja tosta vasemmasta reunasta pieneen Antsaan ja sen pitäis mennä tonne mukiin. Shoutout pieneen Antsaan. Pieneen Antsaan. Pieneen Antsaan, vittu lähti pikkusen ääri. Se on taas päin vittu. Mä otan 50 metrin päässä korista. Ei heille. Kyllä mä sanoisin, että tässä on linja. Sieltä Suora löytyy. puuränni, mutta tää on ehkä maailman huonoin heitto, mitä on tähän heitettiin. Heitetään PA4. Tästä lähtee tämmönen vitullinen laaseriheitto tuohon keskelle keppoon. Niin tää joko menee 70 metriä pitkäksi tai osuu tuohon vasemmalle puuhun. Oli siis hieno heitto oli, Joo, se oli menossa. Kuten sanoin, niin aika monen laaseri tuolla PA4. Se on aika suora kiekko, mutta ei nyt päästy koriin, vaikka sitä yritetään. Jani on tuolla. Katsotaan mitä miehelle käy. Sinne se tuli muutaman metri. Nikke nostolla tonne. Dani on tuolla. Sanokaa Danille moi kommenteissa. Noniin. Ja Nikke nostolla mukiin ja toinen. Mä oon maailman paras junnuputtaaja oikeesti. Toi leikataan pois. Toinen. Toikin leikataan pois, ota kolmas. No niin, saavumme väylälle numero 17. Tässä kohtaa alkaa olla niin, että tämän vitun videon juontaja on jo vaihtunut, mutta ei se mitään. Leikkaajalla ja editoijalla on kuitenkin vähän valtaa. Tää on 75-metrinen tämmönen väylä ja tuolla on kori noitten puitten välissä ja Dani heittää tähän F7, kuten aina. itse asiassa vaihdos lennosta. Siinä en muista mikä väylä oli, mutta heitin niin hyvin tällä näin, niin nyt vaan suora semmonen, niin eiköhän se oo koris. Noniin, sillä oletuksella lähdetään, että Dani on tuolla korin alla seuraavaksi. Prosentit 0,01. Joo. Tää on itse asiassa Wikipedia tsekattu sattuman todennäköisyys. No hyvä heitto, mut liian No siellä se on, linja oli ihan hyvä. Se on vähän liian korkea. Se on putilla. Se on putilla. Se on matalempi se mun viime kerran heitto. Noniin. Siitä se jäi nyt kiinni. Lähdetään puttailemaan. Quality contenttia vain kanavalla Dani, joka tilatkaa ja tykätkää. Niin tästä niitä näkyy toi toinen kori, se ei välttämättä näkynyt tuolla vielä. Tuolla, eli tonne mä koitin viimeksi heittää ja tohon mä about päädyin viimeksi, nyt mä oon jossain tuolla. Normisti ottaisin tästä vaan paaria ja heittäisin tohon alas, mutta eikä kertaa kun kuvataan friba materiaalia, niin vaikka runa. Lentämätön tiger. Ai että. Varmaan tuohon oksaan tohon. Vähän meni yli. No niin, täällä on tämmönen aika ihana välikkö, mistä heistää tommonen pieni spinipukki tonne. Mä tuun tähän ihan taakse. Tässä on prosentit mennä sisään aika korkealle, eli zoomaat vaan korille mitä on siellä.
Noin, ei tässä ole kovin vaikea heittää tästä. Kuten sanoin, niin pikku spinimoukku tohon ja se on tuolla korissa. Ilman ketjuun niin tulee -1, eli periaatteessa holari heitin tähän ja toinenhan menee aina. Vittu ois mennyt. Mitä sattuu? Ai, se on helppo. Helppo putti siitä. Mä oon striimaillut ja koittanut vaan saada rahaa. Striimeistä puheen ollen, joinatkaa Danin striimiin. Mahdollisimman monta kertaa viikossa koittaa striimata. Erittäin hyvää live-kontenttia katsojille. Onneksi en just puhunut tästä äsken. Niin. Viimeiselle väylälle. Täällä on taas T-boxit on kunnossa. Joku tiikeri on käynyt vähän raapassa. Joku kissa on ottanut tästä pikkusen raapasun tosta noin, mutta ei se mitään. Tää on tämmönen 99 metrinen par 3 ja varmaan Forella aika moni pelaa tonne noin. Siellä näkyy kori noitten puitten takana tuolla. Ja... Mä en tiedä onko ollut ennen, mutta siis OPhan löytyy tuosta pusikon reunasta. Joo, siinä itse asiassa näkyykin, se on tossa. Tuossa kartassa näkyy OP. Joo, erittäin hyvä duuni. 100 metriä Fore hyssä ja päästään kotiin. Kotiin päästään. Joo, aika hyvä. Pönttön! Ei. Se on vähän pidemmän se kori, se ei oo noin ehkä oikealla, mutta... Katsojat hei sitä tiedä, että mä heitin siis ihan päin helvettiä, mutta... Ois olla oikealla puitten keskellä. Ollaan löydetty tiemme tänne vitun punkkilaaksoon. Tuo näkyy kori. Mä oon jossain täällä mun kiekon kanssa. Tuolla. Äijä vei jollain 10 metriä pora. Täältä vitu, siis missä me ollaan oikeesti? Tää on kyllä semmoista. Heitin OB-kepit menee tossa noin, en ihan oo siinä. Täältä pitäis heittää. No, aika hyvin. Kori näkyy siis tuolla. PA4. Taas kerran touchi fore. Ai, viimeiseen päivälään kolahtaa. Parempiinkin olisi voinut heittää, mutta... Mun ois tossa. Viimeinen putti olisi kyllä mahdollinen, mutta testaa. Noniin, Dani, sä oot niinku tässä. Tää olisi viimeinen putti, jos tää nyt niinku menisi, niin olisi ihan kiva. Niitä pirjeitä ei oo niinku hirveästi tullut tänne. Toinen menee aina. Näkee puun kautta. Näkee puun kautta, Ine. Noniin, haluatko... Oho. Juu, haluan. Nostetaan tähän. Saat kuvata mun putin tosta. Tästä parin metrin päästä, eli mä oon siis about samassa kohdassa, missä Dani oli ekalla, niin tokalla tulin tänne ja aika leveältä haaralta pitää heittää tää isolla spinillä ja hyssää tonne mukiin. Oi! Läheltä mentiin. Toinen menee aina. Ei mene toinenkin. Toinenkaan. Toinen meni vaan pidemmälle. Kamera kädessä, bagi selässä, vasemmalla kädellä. Nyt on ylimääräinen. Ja alapanta. Ja alapanta monesko? Tässä on tämmönen nikkenostopaikka bogia varten. Mä oon tässä kohtaa vissiin +3. Katsotaan jälkeenpäin. Katsotaan jälkeenpäin ja... Tässä kohtaa on +5. Ei mitään. Yläpannat on ikäviä. Mä otan tästä mukaan ja... Oho! Siinä olisi vielä. Joo, se oli siinä. Kiessi paketti. Siinä sun kiekko. Kiitos. Ole hyvä.